Tervetuloa tutkimaan astrokuvaukseen liittyvien ohjelmistojen ihmeellistä maailmaa. Tässä videossa on tarkoituksena asentaa puhtaalle koneelle Siril ja sitten Sirilin edellyttämät lisäosat, kuten Cosmic Clarity, GRA-Expert ja myöskin StarNet++. Ja käyttää näitä sitten myöhemmissä videoissa erityisesti kuvan käsittelyyn. Mutta tässä videossa todellakin ensimmäisenä käydään läpi se, että miten tällainen Siril-kuvan käsittelyympäristö rakennetaan koneeseen. Ja lähdetään seuraavana asentamaan ensimmäisenä Sirilia. Eli Siril löytyy käytännössä helpoiten melkein Googlella. Klikki ja siril.org, mennään sinne. Suoraan periaatteessa downloads voisi olla paikkana täältä. Ja nyt täällä on versiona sitten 1.42, joka on sitten helmikuun 18. päivä julkaistu. Klikataan tuosta Windows-kohtaa. Klik, ja täällä on 64-bittinen Windows-versio tai sitten tällainen portable-versio, mitä käytännössä itse suosittelen. Tästä tulee mukana minun käsityksen mukaan toi Python-ajoympäristö, joka on selkeästi helpompi ehkä ylläpitää tälleen tämän Sirilin mukana kuin sitten asentaa koneelle erikseen. Tosi mielipiteitä on monia tässäkin. Tässä on 2 alempaa versiota vielä koeluontoisesti tehty. En näitä lähtisi välttämättä kokeilemaan tässä vaiheessa, johtuen siitä, että tässä siirrytään kokonaan uuteen ohjelmisto-arkkitehtuuriin ja siinä sitten saattaa olla vielä epäselvyyksiä. Mutta mennään tuohon portable-versioon, klik, ja sitten lähdetään lataamaan sieltä sitten käytännössä tätä versiota. Kestää hivenen aikaa tässä tämä lataaminen. Ja oikeastaan melkein suosittelen, että kun tämä on ladattu, niin tehdään sitten vähän kansiorakennetta tuossa, mihin lähdetään sitten tallentamaan näitä ohjelmistoja. Mutta siitä hetken päästä lisää. Näin. Eli lataus on tullut perille. Ja sen jälkeen voitaisiin mennä ihan tuonne C-levylle ja tehdä tänne juureen sitten hakemisto. Astro-hakemisto. Hakemista on jo niin väliä, kunhan vaan pidetään kuvat ja sitten työkalut erillään. Ja mä teen tähän hakemistoon nyt sitten itse työkalut. Otetaan ohjelmistot kuitenkin. Noin, ja sitten kuvat. Ohjelmistot kohtaan tänne tehdään hakemisto nimeltä Siril. Ja sitten availlaan se tiedosto, mikä äsken ladattiin. Eli se on tuolla ladatut tiedostot kohdassa ja sieltä löytyy toi Sirilin tämä versio. Itse asiassa voitaisiin varmaan klikata sitä oikealla, jota pura kaikki, ja sitten se kyselee, että minne. Niin lähdetään tästä liikkeelle, että mennään tuonne C-levylle. Ja sillä otetaan nyt näkyviin sitten se Astro-hakemisto ja ohjelmistot. Ja Siril-hakemisto tietysti voisi periaatteessa olla se juuri. Valitse siihen ja nyt se sitten purkaa sen tähän Siril-hakemistoon. Tässä nyt voi tulla todennäköisesti Siril kautta Siril-hakemistorakenne, mutta sillä nyt ei ole merkitystä. Valitaan sitten pura. Ja tämä kestää.
No niin, eli Cyril on nyt sitten purettu käytännössä ja nyt tuli tämä sama juttu, mitä tässä äsken just sanoin, eli Cyril ja Cyril-hakemisto, niin tehdään nyt sitten kaiken selvyyden vuoksi sillä tavalla, että tuplaklikki ja tästä mä otan valitse kaikki. Tätä toimenpidettä ei ole pakko tehdä. Ja menen tähän aikaisempaan Cyril-hakemistoon ja liitän nämä siihen. Näin. Ja sen jälkeen mä voin poistaa tämän ylemmän Cyril-hakemiston. Eli jos nyt haluat sitten takaisinpäin tässä mennä ja tehdä tämän ilman tätä kopio- ja liitä-kuviota, niin sitten vaan siihen aikaisempaan vaiheeseen niin ei tehdä sitä Cyril-hakemistoa, vaan puretaan se paketti suoraan tähän ohjelmistot alle. Eli nyt meillä on Cyril tässä asennettuna. Ja sitten voitaisiin mennä tuonne bin-hakemistoon. Ja täältä löytyy alempaa sitten Cyril. Tästä näin. Command Line Interface, eli CLI, ei ole se tiedosto, mitä tässä halutaan, vaan toi itse Cyril. Ja nyt sitten mä teen aina tällä tavalla, että mä kopioin tästä tämän, klikkaan oikealla ja luo pikakuvakkeet tähän. Ja laitan tähän vielä tuon tarkan versionumero, eli 1.4.2 oli tässä versionumerona, niin sen mä laitan sitten tuohon Cyrilin perään, niin sitten mä muistan, että mistä versiosta on sitten kyse. Noin. Eikä nyt on Cyril tässä käytännössä asennettuna sitten. Ja nyt tässä oikeastaan ensimmäisenä voitaisiin kokeilla tuon Cyrilin käynnistyminen, eli tuplaklikki. Ja katsotaan heti, että tämä varmasti on toimiva sovellus. Mulla tuli jostain kumman syystä ilmoitus tuosta haittaohjelmasta. Tai ei haittaohjelmasta, vaan siitä, että Windows ei tunnista tätä sovellusta. Nyt näyttää siltä, että Cyril toimii tässä kohdalla. See Introduction, sitähän me ei haluta nyt tässä kohdalla käydä läpi, eli cancel sitten. Eli Cyrilin käyttöliittymä näyttää toimivan tällä hetkellä mallikkaasti ja käynnistyy tämä ohjelmisto. Tämä on jo itse ensimmäinen vaihe käytän suoritettua tästä meidän monivaiheisesta kuviosta. Nyt näyttää siltä, että Pythonia ollaan tässä asentelemassa parhaillaan, eli tämä Python-moduli täytyy odottaa, että mä asentuu nyt tässä sitten. Tämä kestää pienen hetken. Ja tämmöinen hiiri nyt sitten, niin tämä on tämmöinen vähän isompi vihreä, että tämän pystyy helpommin näkemään videolta. Niin aina kannattaa katsoa hiiren kärkeä sitten, että mihin se osoittaa, niin sitten tietää, että mitä kohtaa pitää sitten klikkailla. Ja nyt tuli heti ensimmäisenä tänne, että Python module is up to date. Täällä kohdalla. Ja oikeastaan että ensimmäisenä sitten näistä Cyrilin asetuksista niin voitaisiin tehdä semmoinen tempaus, että mennään sinne C-llä olevan Astro-kansioon. Eli täällä on nyt tämä Astro-kansio-ohjelmistot. Niin tehdään tähän uusi kansio ja scriptit-niminen. Eli kun Cyrilin versiot vaihtuu, niin jos tehdään custom scriptejä tai mitä tahansa, niin tänne sitten tulee omat scriptit. Tämä tietysti voi olla vaikka omatkin scriptit nimenä tai millä tahansa, mutta mä käytän scriptit nimeä sitten. Niin tänne tulee ne custom ja omat scriptit sitten, jos semmosia sitten värkkäilee, niin niitä sitten voi sinne laitella. Ja nyt kun meillä tässä sitten on tämä hakemisto tässä saatavilla, eli just Astra ja ohjelmiston skriptit, niin sitten otetaan myöskin se käyttöön täältä, eli Cyrilistä oikeasta yläkulmasta toi hampurilaisvalikko ja klikataan sieltä toi preferences ja sitten mennään alaspäin. Täällä tällä hetkellä scripts-välilehti ja täältä sitten otetaan tuosta toi ensimmäinen versio, tai itse nämä versiot pois, koska skriptejä ei nyt noissa paikoissa käytännössä ole, vaan skriptit on
skripteihin sitten tosiaan tänne täytyy, ikävä kyllä tätä ei pysty selaamaan, vaan tänne täytyy käsin kirjoittaa se polku sitten. Ja se täytyy muistaa se polku, niin mä nyt sitten itse käytän C kautta Astro ja sitten tähän se kautta scriptit, noin. Ja sitten tuosta voi refreshata näkymään, jos haluaa, niin täällä sitten lukee, että loading script from repository, adding core, tälleen näin. Mutta palaamme näihin vielä tuossa myöhemmin, apply ja näin. Tämä versio tai vaihe on nyt oikeastaan tässä sitten. Jatketaan seuraavaksi sitten tämän ympäristön näihin muihin tarvittaviin sovelluksiin. Ja sitten oikeastaan se ensimmäinen kompastuskivi, mikä nyt saattaa tulla vastaan, niin on just se, että moni skippaa nämä virheilmoitukset täältä herkästi, eli nämä Pythonin virheilmoitukset, mitä täällä on, että Python-ympäristö ei ole asennettu tai jotain muuta. Ja tässä kun mä suosittelen, että tsekataan toi Python-ympäristö, eli komentokehote. Ja tässä heti ekana, jos kokeilee sitä, että kirjoittaa Python -version, niin mikäli käytät tätä Cyrilin Portable-versiota, niin tämän käskyn ei pitäisi toimia tässä kohdalla, ellei sitten koneelle ole asennettu Python jo aikaisemmin. Ja nyt jos se Pythonin versio on sitten joku muu kuin toi Cyrilin mukana tuleva, niin se kannattaa päivittää sitten vähintään 3.11 versioon. Mutta nyt mulla tässä koneessa ei ole muita Pythoneita kuin pelkästään se Python, mikä tulee tässä tämän Cyrilin Portablen mukana. Niin mennään tästä sitten takaisinpäin ja katsellaan tuolla sitten Astro-hakemistosta sieltä, että mitä sieltä löytyy. Mennään työkalut kohtaan. Ohjelmistot, se taas kyllä olla. Ohjelmistot. Ja sitten CD Cyril. Ja sitten vielä sinne Python-hakemistoon. Ja täällä kertaa sama Python-version. Tätähän siis ei tarvitse tehdä, koska tämän Portablen mukana tulee tämä 3.12.9 tässä Cyrilin 1.42 versiossa. Eli nyt kun mä teen tämän tarkastuksen, niin tämä osoittaa vaan, että tämä Python on nyt asentunut tässä tälle koneelle, ja tämän kyllä pitäisi niin kuin asentua oikeasti. Eli tämän tarkastuskohdan voitte periaatteessa skipata ihan täysin sitten. No niin, nyt meillä on Cyril asennettu tässä, ja seuraavaksi meidän pitäisi hakea vähän työkaluja tähän meidän asennukseen. Lähdetään ensimmäisenä hakemaan Starnet++, eli starnetastro.com/download. Tuossa on tuo osoite käytännössä. Ja täältä sitten löytyy, itse asiassa kokeillaan vielä Googlella ihan huviksen tuossa, että Starnet Astro, ja täältä löytyy tämä download suoraan sitten, eli täältä näin download ja sama sivu käytännössä. Ja haetaan täältä alhaalta sivun alalaidasta, täältä löytyy Command Line Tool 2.0 ja tässä on Fresh Install, eli Starnet 2 Command Line Interface ja Windows, niin klikataan tuosta ja haetaan se tähän koneelle. Pienen hetken kestää tuossa ja voidaan sen jälkeen sitten siirtää tuonne Astro-kansioon. Sieltähän se tulikin, niin sitten vaan tuossa avataan tuo
latauskansio. Ja mä otan tosta ton leikkaa ja laitan suoraan sen tuonne C kautta Astro ja ohjelmistot suoraan tähän juureen. No eli tässä on nyt toi StarNet++ ja sen jälkeen klikataan oikealla hiiren napilla ja pura kaikki. Ja otetaan tuosta vielä pois toi ykkönen, niin saadaan vähän siistimpi hakemisto. Ja puretaan se StarNet hakemistoon tuossa ja laitetaan pura. Sinnehän se menikin aika mukavasti. Näin. Nyt tässä on itse asiassa semmoinen pieni probleema, että tässä on kaksi hakemistoa, niin mä teen nyt sitten semmoisen tylyn tempun, että mä laitan tuosta siirrä tähän näin, niin sitten tässä tulee pelkästään yksi hakemisto. Eli on suoraan sitten tuolla alla. Sillä ei ole käytännössä merkitystä, mutta se on ehkä niinku itselle ainakin selkeyden kannalta vähän niin kuin Sirilikin, niin tässä niin on suoraan juuressa, että ei ole purettu mitenkään kummallisesti. No niin, nyt meillä on StarNet++ asennettuna. Mennään seuraavaksi sitten takaisin Googleen tuossa ja haetaan SETI Astro Suite hakusanaksi ja sen jälkeen kirjoitetaan tähän vielä download, SETI Astro Suite download ja päästään tähän downloads-kohtaan. Klikataan siitä ja tosiaan SETI Astrolla verkkosivut ei ole kauhean ehkä käyttäjäystävälliset tai ainakaan itse en pysy niiden mukana ihan kunnolla. Täällä on paljon dataa, kuvausdataa, mitä voi periaatteessa hyödyntää ihan vapaasti. Täällä on hinnat näille, että tulisiko tänne jossain vaiheessa verkkokauppa, mutta nyt tämä tärkein kohta, mihin sitten pitää mennä, niin on meillä tämä Astro Programs täällä. Ja usein tässä mennään SETI Astro Suite Pro, eli tämmöiseen omaan bundleen, sovellusbundleen, nippuun sovelluksia. Mutta nyt meidän pitää mennä tänne Standalone Programs-kohtaan. Deprecated, he eivät ole kehityksessä enää, mutta toimivat silti. Cosmic Clarity löytyy täältä, klikataan sitä. Noin. Ja täällä on sitten käytännössä sitten Windows, Linux, Mac versiot saatavilla kaikki ja mennään sitten hakemaan täältä tuosta kohdalta löytyy toi folder here, eli ihan ylälaidasta Initial Cosmic Clarity Download Parent Drive folder. Klikataan siitä. Ja yllätys, yllätys, päädytään Google Driveen ja täältä löytyy sitten Cosmic Clarity Suite Windows chippi. Ja mennään tonne oikeaan laitaan ja täällä on sitten tää lataa-painike, niin painetaan siitä naps ja virustorjuntaa. Virustarkistus epäonnistuu luonnollisesti. Sen verran isosta fileestä on kyse, niin painetaan lataa silti. Ja odotellaan hetki, niin kohta puoleen pitäisi toi latauksen käynnistyä ja sinnehän se lähti menemään sitten. Ja tämä tässä sitten kestää jonkun aikaa, niin odotellaan ihan rauhassa. Ja nyt näyttää siltä, että meillä on toi Cosmic Clarity Suiten Windows-versio ladattu. Tehdään sama temppu tälle, kun tehtiin noille aikaisemminkin tiedostoille, eli käytännössä otetaan tuosta tiedostosta leikkaa ja siirrytään sitten sinne Astro-hakemistoon.
ohjelmistot ja liitetään sinne tämä ja klikataan oikealla hiiren napilla ja pura kaikki ja Cosmic Clarity Suite Windows. Ja ei ole tarvetta katsoa näitä tiedostoja lopuksi, niin rasti pois ja painetaan pura. Ja tämä muuten saattaa sitten kestää taas pienen hetki. Ihan niin kuin tuo lataaminenkin äsken, niin reaalimaailmassa se todennäköisesti siihen meni semmoinen 17 minuuttia minulta, mutta videollahan se tietenkin tein sen nopeutettuna, niin se oli hivenen nopeampi sitten. Ja nyt näyttää siltä, että paketti on purettu. Ja koska tämä asennuspaketti käytännössä vie noin 4,6 gigatavua, eli aika huiman määrän, niin mä tuun poistamaan sen tästä kohdalta. Se löytyy uudelleen. Ja Cosmic Clarity Suite Windows voidaan mennä katsoa, niin täällä on 6,67 gigatavua tavaraa. Ja taas on käynyt sama kuin aikaisemmin, eli se on mennyt tuplakansiorakennetta pidemmälle, niin tässä kohdalla ehkä sitten on ihan hyvä tehdä silleen, että klikkaa tuosta Cut, mennään ohjelmistot kohtaan ja sitten painetaan tässä kohdalla, että tämä paste. Näytä sitä mitä ei tapahtunut, mutta yllättäen saatiin yksi kappale turhia Cosmic Clarity Suite Windows hakemistoja pois välistä. Eli nyt on tällä hetkellä Cyril-asennusta varten käytännössä asennettu tai haettu Cosmic Clarity Suite, StarNet 2, eli siis toi StarNet++ täällä, ja myöskin sitten Gra Expert -ohjelmistoa voidaan sitten katsoa Cyrilin kautta vielä tuossa erikseen, että miten se sinne sitten asennellaan. Seuraavaksi tarvitsemme Cyrilin Gra Expert-työkalun ja Cyrilin Portable-versiossa asentuu skriptit, mutta kuitenkin tarvitaan tätä itse työkalua. Gra Expert Download löytyy Googlen kautta helposti. Gra Expert avataan siitä käytännössä linkki. Ja sitten Windows AMD-versio täältä ja klikki ja odotellaan hetken aikaa. Eli Gra Expert löytyy verrattain helposti. Helposti kaiken kaikkiaan. Pieni hetki kestää näköjään aloitukseen, mutta sieltähän se lähti liikkeelle. Tiedosto on ladattu, mutta Microsoft Defender Smart Screen ei pystynyt tarkistamaan tiedostoa, niin klikataan tuolta 3 pistettä ja säilytä. Ja sen jälkeen avataan tiedosto. Eli Gra Expert täytyy asentaa koneelle. Ja nyt sitten kysellään vähän, että mihin tätä asenneltaisiin, niin mä tykkään nyt mennä takaisin sinne samaan kansioon, mikä me tehtiin, eli Astro, ohjelmistot ja Gra Expert. Mennään tuolla ja sinnehän se asentuu mukavasti. Ja finish. Nyt meillä on käytännössä tilanne. Meillä on kaikki tarvittavat ohjelmistot asennettuna tuonne meidän Astro-hakemistoon. Eli täältä löytyy Cosmic Clarity Suite Windows, Gra Expert, itse Cyril, on tehty myöskin Scriptit-hakemisto ja sitten on StarNet++ täällä asennettuna, eli kaikki tarvittava. Ja nyt käydään sitten katsomassa läpi Cyrilin asetukset, eli saadaan nämä ohjelmistot myöskin toimimaan sitten Cyrilin kanssa. Eli avataan Cyril
Kestää hetken aikaa. Näin. Ja sen jälkeen oikea yläkulma ja hampurilaisvalikko täältä. Preferences. Ja Miskellan seos tuolta. Ja nyt sitten lähdetään täällä katsomaan ensinnäkin temppifile on hyvä olla määriteltynä. Jos on jotain isompaa levyä tai muuta vastaavaa koneessa, niin sitten sinne, mutta en suosittele käyttämään temppifilena mitään ulkoista levyä. Ja StarNet++, katsotaan varmistaa, että se on oikea paikka. Eli avataan tuosta C kautta Astro-ohjelmistot ja StarNet 2 Command Line Interface Windows ja StarNet++. Eli tuosta vaan sitten klikki ja avaa. Se on nyt kunnossa. Ja must point to a valid GRA expert executable. Klikataan tuosta ja lähdetään sitten selaamaan. Käytännössä päästään aika lähes samaan hakemistoon, eli ohjelmistot sitten ja GRA expert ja täältä pitää sitten löytyä se. Tuossa on sovellus, eli se executable. Ja avataan tuosta noin ja sinnehän se ilmaantui, niin kuin pitää ollakin. Ja sitten oikeastaan seuraavana katsotaan noita skriptejä, apply ensin. Ja seuraavana katsotaan sitten skriptejä vielä läpi ja sen jälkeen mennään konfiguroimaan vielä toi viimeinen sovellus, eli käytännössä Cosmic Clarity. Clarity sitten vielä erikseen, mutta seuraavaksi skriptien kimppu. Ja sitten oikeastaan Sirilistä, niin käydäänpäs ensimmäisenä taas täällä hampurilaisvalikossa Preferences ja täältä pitäisi löytyä nyt toi Scripts ja täällä tarkastat löytyy tää valinta. Eli omat custom scriptit löytyy C kautta Astro kautta scriptit ja tästä kautta kun painaa tätä refresh-painiketta, niin aina sitten voi hakea sen kansion sisällön uudestaan tänne Sirilin scripts näkymään. No niin, lähdetäänpäs ensimmäisenä siitä liikkeelle, että katsotaan vähän näitä skriptejä, mitä täältä löytyy. Eli ensimmäisenä mä asetan täältä Veraluxin Vectran. Ja itse asiassa kaikki nämä Veraluxin skriptit, koska niitä on ihan mukava kokeilla aina silloin tällöin kuviin. Olen laittanut kaikki näistä käytännössä näistä Veraluxin skripteistä, mitä tuossa lukee. Sitten mä laitan täältä siis näitä skriptejä pystyy tässä myöhemminkin vielä muokkaamaan, mutta laitan täältä käytännössä näistä Python-skripteistä. Täältä pitäisi löytyä nyt vähän näyttää siltä, että tulee eteen toi selitysikkuna. GRA Expert AI. PYC on hyvä olla valittuna sieltä. Jos ei ole, niin kannattaa valita. Ja sitten mennään vielä alemmaksi täältä. Ja nyt täältä alkaa löytyä jo näitä Sirilinkin skriptejä ihan suoraan. Cosmic Claritystä Super Res, Sarpen satelliittien poisto. Denoise on hyvä ottaa sieltä. Näitä voi hakea täältä myöhemminkin lisää, jos haluaa, mutta itse ottaisin Cosmic Claritystä Super Resoluution Sarpenin satelliittien poiston ja sitten tuon Denoisen. Ja mennään alemmaksi täältä vielä sitten, niin täällä on C-Star Pre-Processing, niin sen ottaisin sieltä valinta, koska jos kuvaa C-Starilla, niin se on hyvä olla silloin. Itse käytän custom scriptejä vielä erikseen sitten, eli C-Starin skriptiä olen editoinut sillä tavalla, että siinä on laadunhallintaa myös mukana. Ja
Sitten jos haluaa, niin tuossa on sitten näitä OSC Pre-Processing skriptejä vielä erikseen, eli One Shot Color on tämä OSC, eli värikamerata varten tehty tämmönen käsittely, mutta itse en nyt niitä tässä kohdalla ota sitten mennään vielä alaspäin katsomaan. Tää on myöskin DSA C-Star Mosaic Pre-Processing, eli C-Starin mosaikki failien käsittely, niin sen mä vielä sitten ottaisin kanssa. Eli siinä oli noin valinnat nyt sitten käytännössä, mitä tässä otettiin, eli C-Starin mosaikki. Sitten mennään ylöspäin, niin C-Star Pre-Processing, Cosmic Clarity Denoise, Satellite Sharpen Super Res Cosmic Clarityltä. Sitten toi Gra Expert AI, sen mä otin tuolta mukaan. Ja sitten jos haluaa kokeilla, niin tuosta on Hubble Palette from Dual Band One Shot Color PY, niin sekin on ihan hauska skripti joskus kokeilla, että mitä tulee, kun tehdään filtereillä kuvatuista kuvista sitten Hubble palettiin kääntö. Ja muita täällä ei tainnut sitten olla semmosia, mitä nyt sitten itse olen pääsääntöisesti aina valinnut. Niin on Veraluksit totta kai tietenkin, eli Veralux Alchemy, Curves, Hypermetric Stretch. Tää on vaan se, mitä itse käytän aina joskus ihan kokeilumielessä, tää Veraluxin Hypermetric Stretch. Noita muita en ole vielä ottanut ihmeemmin käyttöön, mutta on joskus kokeillut, että mitä niillä tulee. Ja Veraluxit käytännössä kaikki. Sitten voi painata Apply ja pitäisi tulla loading script tässä aika tällä tavalla näin. Sitten mennä seuraavana katsomaan täältä nyt se scriptit valikosta ja mennään sinne Python scripts ja processing ja täältä pitäisi löytyä se Cosmic Clarity Sharpen tuolta. Ja nyt kun klikataan sitä run, niin pitäisi löytyä tää niin tietenkin. Tässä kohdalla olisi hyvä ladata se kuva eli haetaan nyt se kuva sitten näkyviin, joku mallikuva tuolta. Ja sitten sama juttu uudestaan scripts ja Python scripts ja processing ja Cosmic Clarity Sharpen, run script ja nyt ihan ensimmäisenä, niin kun lähdetään tekemään yhtään mitään, niin täältä browse, mennään siitä. Ja selataan nyt sitten näkyviin se Astro-hakemisto sieltä. Ja ohjelmistot ja Cosmic Clarity Suite Windows. Ja täältä pitäisi löytyä täältä suoraan sitten täältä alta, niin SETI Astra Cosmic Clarity. Tuossa on toi exe-faili, niin siitä sitten avataan se noin ja apply. Nyt on määritykset kunnossa SETI Astron osalta. Eli nyt periaatteessa tämä Cyril-ympäristö tässä kohdalla on C-Star Mosaic Pre-Processing ja C-Star Pre-Processing löytyy täältä, niin on C-Star valmius sekä sitten löytyy Processing Pythonin alta Processing kohdasta Cosmic Clarityt, Gra Expert, Hubble Paletti, Veraluxin kamat ja sitten ihan noita Cyrilin katalogi-installereita. Eli tässä on nyt periaatteessa Cyril-ympäristö nyt valmiina asennettuna kuvan käsittelyä varten. Kiitos, että katsoit videon läpi. Ja mä teen toisen videon vielä sitten, että miten kuvia käytännössä sitten käsitellään. Eli siitä tulee oma video vielä.